ja säästin. Vedet alla kerran naapuriin päästin. Kotivakuutuskin rauennut kuukausi sitten. Mä itken, häärin tuskin hengissä, kas paskaa kengissä. Liitelen tääl pitkin kyli aivan umpivellissä. Taas kusin tän, oon vituismän. Mulla ei oo viittaa eikä supervoimia, vaik kuinka yritän. Oon vituismän, mut en mä piittaa, joten pitää kuitenkin. Oon vituismän, ja taas mä käyn. Tää on puolueiden arvittaa. Oon vituismän, mulla ei oo viittaa. No miksi se on tää bändeissä? Se veti massilla. Se on saatana samassa jengissä. Ei oo samassa. Eikö mä samalla? Mä olen örvel, ku Toyotan tolppaan tää